Vaelluksen suojelijalle. Huomio, katso oikeaan. Päin! Herra kenraali, vaellusosasto valmiina maanpuolustusjuhlaa varten, ilmoitti vaelluksen johtaja, luutnantti Pakkanen. Kiitoksia ryhdikästä joukkoa. Olkaa hyvä, istukaa. Arvoisat salpavaelluksen osallistujat, järjestäjät ja tukijat. Niin kuin tuossa alussa totesin, hieno nähdä ryhdikäs, hyväkuntoinen joukko huolimatta siitä, että monet teistä on jo muutaman päivän aikana suorittaneet vaellustehtävää. Parhaat kiitokset ja onnittelut myös kaikille niille tahoille, jotka ovat vaikuttaneet siihen, että tämä presidentti Svinhuvudin Kotkaniemi on saatu näin upeaan kuntoon ja salpavaellus voidaan päättää tänne ja tämä maanpuolustusjuhla voidaan pitää tässä hienossa pihapiirissä. Kun katsotaan meidän 100 vuoden historiaa ja niitä mahtimiehiä, jotka ovat vaikuttaneet siihen, että elämme näin hienossa yhteiskunnassa.